tänä lauantaina, huhtikuun toisena päivänä, kolea päivä täällä Oulun seudulla. Vain oikeastaan puolikkaan lämpöasteen verran ylimmillään on ollut päivälämpötila tänään. Ja Rovaniemelläkin oli reilut 5 astetta ja jopa 10 astetta oli Etelä-Suomessa. Oli vähän tämmöinen väliinputoaja-alue nyt tämä Oulun seutu tänään. Tämä kevään kylmyys ja valoisuus, sehän on kuluttavaa ihmisen psyykkeelle. Sen takia kai keväällä on eniten masennusta ja alakuloisuutta. Ja itselläkin on ollut tänään lauantaina. Vaikka ei ollut mihinkään menoa, periaatteessa joitakin asioita tehtävänä, niin semmoista kovaa ahdistuneisuutta, joka mulla varmaan liittyy Asperger-touretteen hyvin paljon ja ehkä ihan omaan luonteeseen. No, en oikein mitään saanut tänään tehtyä, mutta tehdään sitten huomenna sunnuntaina. Tästä nyt tuli sitten lepopäivä ja huomenna on muutenkin kyllä illalla työkeikka, niin ollaan ahkeria sitten se sunnuntai huomenna muutenkin. Ja tosiaan tänään vietetään ihan maailmanlaajuista autismiin liittyvää ihan YK:n määrittelemää autismin merkkipäivää. Tämän kunniaksi kai rakennuksiakin jotenkin valaistaan. Sininen väri kai liittyy tähän autismiin. Ja nämä Asperger-touret, nehän kuuluvat autismin kirjoon. Ja mulla ainakin touret on kauan aikaa ilmennyt ihan semmoisina nykimisinä kasvojen alueella ja levottomuutena muutenkin ja erikoisina kiinnostuksen kohteina. Tietysti musiikki on mulla erikoinen kiinnostuksen kohde. Lahdessa, kun olin kouluikäisenä kasvoin, niin jo varhain kouluiässä esimerkiksi urkuviikoilla istuin ihan päiväkaudet kuuntelemassa urkumusiikkia ja sitten omassa lähiössäni seurasin bussiliikennettä hyvin innokkaasti ja osasin koko Lahden bussiaikataulut ennen kouluikää ulkoa ja sitten myöhemmin kaukoliikenteenkin aikatauluja paljon ja Suomen juna-aikataulut on osannut ulkoa. Nyt en kyllä ole enää pysynyt perillä, että mitä kaikkea on lakkautettu ja mitkä junat vielä kulkevat. Nythän ihan uutuus on niin kuin suhteellisen nopea Helsinki-Turku erikoispikajuna. Mutta tosiaan erikoisia kiinnostuksen kohteita, mutta sitten erityisiä haasteita ja just näitä aistiyliherkkyyksiä. Ylitulkitsen kaikenlaista sosiaalisessa vuorovaikutustilanteessa. Erityisiä etuja ja erityisiä haasteita sisältyy Asperger-Tourette-kuvioon itselläni, mutta kevät vähitellen sääennusteidenkin mukaan lämpenee ja valon määrä lisääntyy myös täällä Oulussa. Oikein iloista ja keväistä viikonloppua.